Moi Akseli, ykkösfani. Tässä on Jantta Alkio, MTV-urheiluselostaja, morjesta. Mä oon kuullut juttua, että sulla on upea päivän sopimus Kärppien kanssa siellä menossa ja voi kuvitella, että on sitten aika unohtumaton setti, joten haluan, että nautit aivan täysin rinnoin siitä, mitä pääset tänään siellä Oulussa Kärppien ympärillä kokemaan. Siinä on aina maailman paras maailma. Ohi. Ylös. Yläkulmi. Tänne. Kyllä. Iltapäivällä nähdään. Nähdäänkö? Nähdään. Mitä mieltä? Eikö tässä? Tosi kiva nähdä. Miten Akseli menne? Hyvin menee. Ai että onpa hieno. Tämmönen ja muistoksi. Oi, että hinta.